käy. Koville se otti, mutta kyllä me päästiin alukseen asti. Pisin päiväveto tähän asti. Ja tuo viimeinen 15 kilometriä, vaikka se on Lat Est pyöräilyreittiä, se oli ihan hirveä. Se oli pientä kiharaa koko 15 kilometriä. Sitten siellä välillä oli semmonen hyvä alamäki asfalttia, loiva alamäki, tammikuja, josta näkyisi laaksoa, maisema, tosi kivan näköistä. Mutta sieltä juoksi koiria jalkoihin ja piti ajaa täysiä karkuun. Latviassa pyöräillessä koirat on ehkä kaikkein vaarallisinta, koska niistä ei tiedä milloin ne hyökkää kimppuun. Ihmiset pitää niitä irrallaan pihalla ja kun sä ajat fillarilla siitä, niin saattaa olla nilkas. Skattees tuo retur.